Tuomas, sinä olet nyt oman kuorasi solistina, mutta olet ollut tuolla rivissäkin laulamassa. Oliko silloin semmoinen tullut, tuliko mieleen, että tässä aika hyvä soolopätkät nämä kaksi tässä upeatalle? No siis, kun kysyt, niin täytyy sanoa, että sehän oli parasta, mitä silloin 88, kun Christian Hauschild Heinz Hoffmannin kuoleman jälkeen otti ohjat. Ja sitten ensimmäinen teos, mikä tehtiin, oli tämä Brahmsin Requiem. Aina kun Haussi veteli niitä sooloja, juuri näitä baritonisooloja, niin se oli hienoa. En mä silloin ehkä ajatellut, että joskus itse laulan, mutta se on jäänyt mieleen, että se oli silloin jo makea ja nyt saa itse laulaa, niin mikäs sen mukavampaa? Nämä on aika niin kuin kirjoitettu sinun äänesi, jos näin voi sanoa. Joo, kyllä. Joo. Mä nautin suunnattomasti ja se on jotenkin se on niin, se on vaan, nämä hetket on hienoja, kun saa tämmöistä musiikkia tehdä. Ei siinä oikein muita sanoja löydy. Minkälainen on tilanteena tällainen kuoron edessä ja orkesterin edessä laulaminen verrattuna vaikka Scarpian tai Don Giovanniin, että no, siinä on liikettä ja muuta, niin haluaisitko tehdä jotain muutakin kuin vaan laulaa? Kyllä mä todellakin on näyttämö ihminen, että tässä on aina se oma haasteensa, että pitäisi jollain tavalla pitää semmoinen tyylikkyys ja rauha, kun sitten taas näyttämällä voi heittäytyä ja unohtaa kaiken ja mennä vaan ja tehdä, niin tämä on paljon vaikeampaa. Minkälaiset vuodet olivat sinulla täällä kantoreismennuksen tuolla riveessä? No nehän oli ihan selkeästi niin kuin parasta nuoruuden aikaa, mitä niin kuin saatoin kuvitella, löysin hyviä ystäviä, sain tehdä upeita musiikkia, pääsin matkustamaan ja oli semmoinen yhteenkuuluvuuden tunne niin kuin yli 10 vuotta, niin kyllä mä oon siitä ajasta todella kiitollinen. Ja tuolta Kreutzkuorostakin on aika moni pikkulaulaja lähtenyt maailmalle. Kyllä. Peter Shairit ja Theo Adamit ja vaikka ketkä. Ja tällä hetkellä ehkä vielä niin kuin tunnetuimmista, niin René Pape, joka on ihan niin kuin maailman ehkä ykkösbasso niin kuin varmasti. Joo, sama historia kuin sinulla. No joo, kyllä. Joo. Yhdessä laulettiin 85. René oli basso ja minä olin altto. Oom oli messu. Mahtavaa, kiitoksia ja toi konsertti. Toi.